Tervetuloa jälleen visailemaan kanssamme. Tällä kertaa aiheena on Karinainen. Mikä kivi on kuvassa? 3 pisteen vihje. Kivi on 3 kunnan rajakivenä. 2 pisteen vihje. Kiven lähellä on toiminut samanniminen koulu. 1 pisteen vihje. Onko kyseessä A. Viiksivahan kivi, B. Parravahan kivi vai C. Perukkivahan kivi? Kuka taiteilija on kyseessä? 3 pisteen vihje. Henkilö on maalannut tämän Karinaisten kirkon alttaritaulun. 2 pisteen vihje. Turussa sijaitseva museo on nimetty taiteilijan mukaan. Ja 1 pisteen vihje. Onko kyseessä A. Väinö Aaltonen, B. Aare Aaltonen vai C. Ilmari Aaltonen? Mikä silta on kuvassa? 3 pisteen vihje. Sen viereisessä koskessa on sijainnut mylly. Se on Karinaisten kulttuuriympäristöä. Ja vielä 1 pisteen vihje. Onko kyseessä A. Pillin silta, B. Pullan silta vai C. Pekan silta? Mikä nuotiopaikka on kuvassa? 3 pisteen vihje. Laavu sijaitsee Heikinsuolla. 2 pisteen vihje. Heikinsuon kyläyhdistys ylläpitää laavua. Ja 1 pisteen vihje. Onko kyseessä A. Hirvisuon laavu, B. Kaurislammen laavu vai C. Jänismetsän laavu? Kuka kirjailija on kyseessä? 3 pisteen vihje. 30 kilometrin hiihtolenkki on nimetty kirjailijan mukaan. 2 pisteen vihje. Laulu tulipunaisesta kukasta on tunnetuin teos. Ja vielä 1 pisteen vihje. Onko kyseessä A. Jooseppi Linnankoski vai B. Juhani Linnankoski vai C. Johannes Linnankoski? Mikä vuokrattava tila on kuvassa? 3 pisteen vihje. Se on erään yhdistyksen maja. 2 pisteen vihje. Alueelta löytyy traprata. Ja vielä 1 pisteen vihje. Onko kyseessä A. Karinaisten kyttien maja, B. Karinaisten erämiesten maja vai C. Kyrön kiurujen ja kokkojen maja? Mistä löytyy tämä Väinö Aaltosen muistomerkki? 3 pisteen vihje. Kesäisin se on vilkas kokoontumispaikka. 2 pisteen vihje. Se sijaitsee aivan Kyrön keskustassa. Ja 1 pisteen vihje. Onko se Kyrön koululla vai Kyrön torilla vai Kyrön kunnantalolla? Mikä virkistysalue on kuvassa? 3 pisteen vihje. Alue sijaitsee pohjavesialueella. 2 pisteen vihje. Se on myös avantouintipaikka. Ja 1 pisteen vihje. Onko kyseessä Vekarajärvi, A vai B, Mukulavesi vai C, Kakarlampi? Miltä tilalta on siirretty tämä tuulimylly? 3 pisteen vihje. Se on Karinaisten ainoa tuulimylly. 2 pisteen vihje. Se on siirretty seurakunnan maille. 1 pisteen vihje. Onko kyseessä Mikolan tuulimylly, A vai B, Nopolan tuulimylly vai C, Taavelin tuulimylly? Mikä maamerkki on kuvassa? 3 pisteen vihje. Se sijaitsee entisen Hyppyrimäen paikalla. 2 pisteen vihje. Torni on valaistu. Ja 1 pisteen vihje. Onko kyseessä A, näkötorni, B, vesitorni vai C, lintutorni? Mikä rakennus on kyseessä? 3 pisteen vihje. Tässä rakennuksessa toimi viimeksi Kyrön kirjasto. 2 pisteen vihje. Piha-alueella on kurjet veistos. Ja 1 pisteen vihje. Onko kyseessä A. Karinaisten entinen kunnantalo vai B. Kyrön koulu vai C. kenkäkauppa? Ja sitten oikeat vastaukset. Ensimmäisenä kysyttiin Parravahan kiveä. Taiteilija oli nimeltään Väinö Aaltonen ja silta Pillin silta.
Laavu oli Hirvisuon laavu ja tämä oli Johannes Linnankosken hiihtolenkki. Johannes Linnankoski on kirjailija, joka on asunut Karinaisissa. Ja kuvassa oli Karinaisten kyttien maja ja Väinö Aaltosen muistomerkki löytyy Kyrön torilta. Virkistysalue oli nimeltään Kakarlampi ja tuulimylly on siirretty Taavelin tilalta. Ja maamerkki oli Kyrön vesitorni. Ja talo, jonka edessä on tuo kurkiveistos, on Karinaisten entinen kunnantalo.